Onko sun pakko lähteä tänään? Tulee kauhean ikävä. No niin, mullakin sulla. Mun pitäis varmaan lähteä pakkailemaan. Mä en kestä. No, muut tulee käymään illalla. Tussakin. Varmaan romahtaisin kokonaan. Lupaan vaan tulla pian takas. Mä lupaan. Moikka. Pärjäile. Onko siellä edes lähes johonkin? Se muuttaa Brysseliin. Se on tosi rankkaa. Joo. Kuuntelet sä yhtään? Ja tuossa muutkin päivä pois. Onks kaikki hyvin? Sä ihan muissa maailmoissa. On. Totta kai. Ei mitään, että kaikki on ihan tosi hyvin.